Machine translated by Google. 2. Viestit, jotka on kuvattu Abrahamin kolminaisuuden hengityksestä ensimmäiset viestit. Selitti, tilaisuus antaa katua, käyttää, ymmärtää ja koko Aadamin rotu, joka. Hallitus, rangaistus, se kuvaa, neljäs viesti myös loppu 30. joulukuuta 2020. Etiopia on maailman kuvernööri. Eri aikoina annetut lausunnot neuvovat, syyttävät, opettajat, mitä on tulossa, minkä pitäisi olla. Vaikka jatkatkin ylpeänä tänään, kaikki on tehty, hänen kärsivällisyytensä on loppumassa. Toimeenpanijat haluamme sinun tietävän myös tänään. Lopun aika on tullut sinulle. Kaikki nämä. Etiopia on neitsyt Marian perintö. 21.2004 Etiopian kalenteri, 29. syyskuuta 2012 eurooppalainen kalenteri, myös kaadettuina. Ei voinut palata lopulta tiivisti hänen eteensä tulleen Jumalan päättämän, joka julkaistiin 7. marraskuuta 1998 Etiopian kalenteri, 15. marraskuuta 2006 eurooppalainen. Isän, Pojan, Pyhän Hengen, yhden Jumalan nimessä, aamen. 2008 European Calendar, kolmas viesti, joka julkaistiin 19. huhtikuuta 2001 etiopialainen. Hätätilan julistusta, jotka ovat odottaneet sinua 2 vuotta, vaikka sanoitkin niin. Huomannut säännöllisesti, niille, jotka ymmärtävät totuuden perheillemme, sen perusteella, mitä meillä on. 17 vuotta Jumalan tahdon mukaan odottaen aikaansa koko Aadamin sukukunnalle. European Calendar, 21. joulukuuta 2013 Etiopian kalenteri, 9. viesti julkaistiin. Ja viesti Etiopian maailmanvalon hallitukselta, Abrahamin pyhältä kolminaisuudesta. EAKR:n hallituksen ja Etiopian ortodoksisen vahdon tuhoamisesta. Viestit, samoin kaikille Aadamin jälkeläisille lähetetyt kirjeet lisäksi 3 vuoden ajan. Etiopia on maailman valo. Kalenteri, 5. huhtikuuta 2009 eurooppalainen kalenteri, 5. viesti, joka julkaistiin syyskuussa. Etiopia on maa, jossa kolminaisuuden kirkkaus paljastetaan ja ylistetään. Ilmoitus toteutetaan kaikkialla maailmassa, tilaus ladataan ja toimitetaan osoitteeseen. Viesti 10. Kalenteri, toinen viesti, joka julkaistiin 27. toukokuuta 2000 Etiopian kalenteri, 4. kesäkuuta. Ei minun tapaukseni, vaikka et tekisi parannusta järkyttämällä, jätä sinulle antamasi tilaisuus huomiotta. Vahvaa toimintaa mitä määrättiin ja siirrettiin loppuun maan luomisesta lähtien, Olet kuullut kaikki nämä viestit. Varsinkin 9. viestin, lähinnä julistuksen. Machine translated by Google. Sanomassa 8, sanoman 5, sanoman 3, sanoman 1 ja 2 ennen kaikkea ilmoitettu. On viesti tiedottaa näistä. Tässä viestissä keskustelun aikakausi palaa katumaan, älä tee. Muuttaen sen toiminnaksi tänään te Aadamin jälkeläiset täyttämässä kohtaloasi maan päällä sulje omasi. Tee parannus, se on täytetty. Mitä tapahtui edessäsi tänään, mutta vihan virtaus. Tallentaa ja saada sinut tyytymään historian ennätykseen. Hätätilan julistaminen viestillä 9, jotta se muuttuisi teoiksi viesti 8. Jokainen, joka ei ole läsnä vain Jumalan armokirjassa, kun käytät tilaisuuttasi. Abrahamin Jumalalta, Iisakin Jumalalta, Jaakobin Jumalalta, kaikkien armeijoiden Herralta, Luojalta. Koko luomakunta, Abrahamin kolminaisuus, joka tuli Sebaotista. Joka määrätään siirrettäväksi myös sanomalla 5 sanomalla 3 päälle. Vain ilmoittaakseen sinulle, että tuomiosi tullaan tekemään sinulle. Varsinkin kaikki mainitut tuomiot. Kolminaisuuden vihan virta, jota hän ei nähnyt ilmaistakseen, että se on saapunut sinun ja SEN eteen. Viestit 1 ja 2, kaikki tuomiot kuvailivat teloitusta,
jonka Jumala on ottanut. Kuunnelkaa tänään kaikkia Aadamin jälkeläisiä, jotka elävät tämän maan päällä. Kovat rangaistukset, teloitukset, päätökset ja määräykset. 3. Machine Translated by Google. Anna sen saavuttaa. Kuuntele, ja sinulla ei ole aikaa. Kaiken luomakunnan luojalta ja luojalta, kaikki valtiaan käskynä. Kaikille Aadamin jälkeläisille, jotka ovat hajallaan kokonaisuuden edessä. Abrahamin kolminaisuuden voimakas rangaistus, teloitus ja käskyt tehty kaikille. Maailman. Ihmiset mihin maahan saapuivat. Koska ei ole olemassa ihmisrotua, joka ei koske sinua, se on lopullinen päämääräsi. Psalmit 73, 74 osaa, katsokaa Jumalan mahtavaa sanaa niille, jotka huomaavat ja niille, jotka eivät. Haudattiin nuorena, että kaikki heidän toiveensa haudattiin yhdessä. Mutta Jumala on Jumala, joka on uskollinen. Ja nämä ovat pitäneet niitä, ei ole rakkaan Jumalamme edessä. Apostolit näkivät hänet tapettuna. Perheille, joissa mainitaan hyvin ne, jotka menettivät omantuntonsa ja menettivät toivonsa vihollisen monien toimesta. Kärsivällisesti. Kuten tiedätte, apostolit, kun heidän paimenensa hakattiin, kun hänet ristiinnaulittiin ja kun uutinen saavutti heidät. Se oli heille ihme. Vielä nykyäänkin jotkut meistä. Henkilö, jota hän kunnioitti eniten, hän ei koskaan heitä mihinkään, joka luottaa häneen ja hän on Jumala, joka. Ja neitsyt, lempeät ja vilpittömät ihmiset, myös sinä olet myös todistaja, kuinka pitkälle tuho on. Maailmasta on mennyt, teidän päällenne ja koko ihmiskunnalle, koska se, mitä näette tapahtuvan, on. Kuuleminen on Jumalan sanaa, joten kuuntele. Kuuntele koko Adamin rotu. Muutama Jumalan perhe. Hänen sanansa ihminen mies, jota hän rakasti, jolle hän on maksanut korkeimman hinnan hänestä ja fasetoitu hyökkäysstrategia. Olemme nähneet ja kuulleet, että monet katsoivat meihin. Se on ohi ja monet meistä ovat luopuneet toivosta, monet meistä ovat kuin apostolit, olemme taipuvaisia. Hänen lupauksensa Jumala ei koskaan jätä ja unohtaminen. Historiaa ei ole paljastettu ja salattu, tallennettu. Ei koskaan voitettu ja jättää hänet viholliselle, hän on alun teloittaja. Aina. Mitä näet, kuuntele tarkkaan ymmärtämällä SE. Meidän kärsivällisyytemme, jota olemme odottaneet. Muistakaa maailman lääketieteen lapset ja neitsyt huomaavat, mitä hän aloitti, sana, jonka hän sanoi. Palasi työhön. Tulos kerrotaan meille, koska kuinka paljon kaipaan, on hyvä, jos näemme sen. Kuolema kuolemalta ja kun hän julisti itsenäisyytemme voitolla, he olivat luovuttamassa. Henkilökohtaisille lihamarkkinoillemme, kuten apostoleille kalastamaan, veronkeräykseen, meillä on. 4. Machine Translated by Google. Jumalan palvelijat, epäilemättä. Olkoon sillä ei ole väliä milloin totuus paljastuu tulevaisuudessa. Älkää nähkö merkkejämme, ei ole enää ketään profeettaa, eikä meidän keskuudessamme ole ketään. Kesä ja talvi. 18. Muista SE, että vihollinen on herjannut, Herra, ja se laitumeltasi. 2. Muista seurakuntaasi, jonka olet muinoin ostanut, sauva. Ylös, hyvä lääke on saapunut täyteen, jota et odottanut. Mennään sanaan. Alas sinun nimesi asuinpaikka maahan. 8. He sanoivat sydämessään, anna meidän tulva, sinä kuivasit mahtavat joet. 16. Päivä on sinun, myös yö on sinun, sinulla.